Maali tähän alkuun totta kai. Ajat 11 minuuttia pelattu, tekisi hyvää. Jeremenko matalana tulee Forsellin päähän ja pallo jatkuu ja se on maalissa. Kasper Hämäläinen iskee Suomen johtoon. Roman Jeremenko ottaa kulman. Mikael Forsell jatkaa ja Kasper Hämäläinen tekee maajoukkueuransa 4. osuman. Ja näin Suomi saa tähän erinomaisen alun. Tämä rauhoittaa varmasti peliä. 11 peliminuutti. 1-0 Kasper Hämäläinen. Suomen ensimmäinen maali. First goal for Finland. Maatekijä numero 21. The goal was scored by player number 21, Kasper Hämäläinen. Luvattoman heikkoa puolustusta on kyllä Moldovalla, kun katsotaan siinä. Vadim Boret yrittää pitää Hämäläistä, mutta Hämäläinen pääsee kyllä erittäin vapaasti puskemaan siitä maaliin. Tosiaan teki ensimmäisen maajoukkue maalinsa San Marinoa vastaan, teki silloin niitä heti 2. Ring tulee erinomaisesti sieltä Epure on ohi, nyt voisi jo syöttää. Pallo tulee sinne, Forsell laukoo ja tolppaan kilahtaa. Forsell täräyttää tolppaa ja toinen maali erittäin lähellä Hetemaa ja nyt hirveä myllytys on kyllä Suomella. Moisander nousuun on nyt tukkii kyllä hyvin myös Moldovaa, kunnes Hämäläinen on päästä siitä läpi. Ei ole paitsioa siitä, kun tulee Hämäläinen tekee 2-0. Kasper Hämäläinen, 5. maaottelumaali, toinen tässä ottelussa. Ja se tulee nopeasti sieltä tuo tilanne ja Suomen kannattajat pääsevät jälleen juhlimaan. 43. peliminuutti, 2-0. Jälleen kerran on Djurgårdenin keskikenttäpelaaja asialla Kasper Hämäläinen. Hän on aivan siinä paitsion rajamailla ja moldovalaispuolustus on auttamatta myöhässä eikä Kalanchea voi mitään tälleen maalillaan. Tarkka sijoitus, ei edes niin kulmaa, vaan pallo vain varmasti maaliin. Kaikki lähtee tuosta Moisanderin syötöstä ja se on kyllä selvä puolustusvirhe Moldovalta, mutta se ei meitä tietenkään haittaa. Ensimmäiset pommit paukkuvat Olympiastadionilla kannattaja joukosta tuolta pohjois. Erinomainen pystysyöttö ja siinä olisi paikka iskeä ja se on. Ei ole rangaistuspotku, vaan kreikkalaiserotuomari näyttää ulkopuolelta. Kari Arkivuo tekee loistavan nousun ja kyllä on syöttö myös erinomainen. Katsokaa, Moisander kunnostautuu nyt toden teolla. Hän käynnisti tuon 2-0 maaliin syntyneen tästä tilanteesta. Anteeksi, kyllä se pilkku on. Nyt meni ihan ohi, sillä ensin näytti kyllä kreikkalaiserotuomari näyttävän ulkopuolelle, mutta pallo vielä pilkulee näin. Mikael Forsellilla paikka iskeä maaotteluuraan 26. osuma. Forsell vastaan Kalanchea maalillaan. Ja mikä on Mikael Forsellin ratkaisu? Se on erittäin hyvä ja se on maali ja se on 3-0. Mikael Forsell 52. peliminuutti rangaistus pilkulta. Ja Forsell ajaa takaa tuota Litmasen ennätystä. 37 osumaa on kuningas iskenyt Suomen maajoukkuepaidassa. Forsellilla on nyt kasassa 26. Ja näissä karsinnoissa Miklulle 7. osuma, 7. ottelu, 7. maali. Ja tästä uskaltaisin kyllä väittää, että Moldova ei enää nouse ainakaan tällä esityksellä, mitä se on esittänyt ensimmäisen 50 minuutin aikana. Ja pommit paukkuvat jälleen pohjoiskaarteessa Forsellin maalin kunniaksi. Ja siinä näkyy, ilo on tietenkin ylimmillään tällä hetkellä. Kannattajaryhmän katsomossa. Ei ole pukki vielä päässyt palloon kiinni. Erinomainen syöttö Hetemalta toiseen laitaan. Tekeekö Hämäläinen hattutempun? Ei vielä ainakaan. Roman Jeremenko. Nyt on pukki, mutta ei pääse väliin. Vielä pelataan Hämäläiselle pyöritystä 16 rajalla. Roman Jeremenko, komea syöttö ja siinä paikka, mutta tolppaan kolahtaa. Nyt oli upea hyökkäys kerta kaikkiaan Suomelta. Se
me oli jo melkein tyrehtyä. Mutta näppärä kantapäkikka Roman Jeremenkolta ja kyllä varmasti sopisi Kappe Hämäläiselle. Katsokaa tätä näin. Siitä 4 pelaajan välistä pistää Roman Jeremenko. Nyt mennään jo toiseen päätyyn, kun Moldovalla laukaus. Siirtyi sitten lopulta Sveitsiin A-raun riveihin, tätä nykyään kuitenkin Unkarin liigassa. Nyt tulee Roman Jeremenko. Jeremenkon keskitys takatolpalle ja oma maali siitä taitaa tulla, kun Kalanchea ja puolustus hölmöilee maalillaan. Igor Armas on pelaaja, joka tökkää pallon maalin, tai katsotaan nyt kenelle se lopulta merkitään, mutta kyllä se erehdyttävästi näytti ainakin omalta maaliltaan. Ikävää se roikku maalivahdin kannalta sinne taakse ja kyllä saa nyt Kalanchea ottaa todella paljon piikkiinsä. Hän yrittää mennä nyrkkelemään, mutta hups heijaa, hyppää siinä metrin verran ohi. Ja kyllä vain Igor Armas. Nyt pystysyöttö on erinomainen, Aleksejevilla paikka iskee ja voi siitä tulee sitten se maali. Lukas Radetski on yllätetty ensimmäistä kertaa. Hän ei voi tälle maalille mitään, vaan siinä vain puolustuslinja pettää. Ja vaihdosta kentälle tullut Sergei Aleksejev. Kyllä on upea syöttö, täytyy myös todeta se. Joona Toivio on auttamatta myöhässä. 4-1 ovat lukemat. Ja hyvä sijoitus etukulmaan myös 25-vuotiaalta hyökkääjältä. Tietenkin tämä hieman lannistaa tätä tunnelmaa täällä, mutta näillä kavereilla on ainakin hauskaa. Tietenkin nämä rankin pisteet, ne nousevat aina voittojen myötä, kun kreikkalaisen erotuomari viheltää pilliinsä. Ja näin Suomi ottaa hienon 4-1 voiton. Kasper Hämäläinen on jo penkin puolella, hän teki maaleista 2. Ja se ottelu luonnollisesti Ylen kanavilla suorana tulee ja kuten sanoin jo aiemminkin, niin lähes 20 000 lippua siihen otteluun on myyty. Suomen pelaajat käyvät kiittämässä kannattajajoukkoja. Pientä rähinää siellä oli, mutta nyt fiilis on ylimmillään. Tämä ottelu päättyy siis Suomen upeaan 4-1 voittoon. Päävalmentaja Miksu Paatelainen, voitto on aina iloinen asia, mutta miten sinä pelillisesti näit tämän ottelun? Miten joukkue toimii sinun mielestäsi? No meillä oli huono alku tähän otteluun, että me ei syötetty tarpeeksi helppoja syöttöjä ja pidetty huoli siitä, että me pidetään palloa omalla joukkueella. Me lähdettiin vähän väkisin survoon sitä palloa ahtaisiin rakosiin, mutta sen jälkeen saatiin se 1-0 kulmasta, hieno maali harjoituskentältä. Niin sen jälkeen pojat vähän rauhoittui ja sen jälkeen syöttöpeli rupesi kulkea ja saatiin liikutettua Moldovan keskikenttään nimenomaan sen verran, että meillä oli ylivoimaisesti siinä ja hallittiin peliä. Sitten ottelun loppupuolella hieman sanotaanko väsähti, eli yrittämistä ei tullut ja se kostautui tietyllä tavalla. Tästä pitää ehkä päästä eroon. Totta kai, mutta se on vaikeaa, kun ollaan 4-0 johdossa ja me hyökätään, niin jotenkin vaan se ihmisen luonne on semmoinen, että silloin ottaa pikkusen pois kaasua ja jalkaa kaasulta ja silloin pääsee helposti vastuun rankaiseen niin kuin nyt. Pikkusen meidän puolustus siinä nukahti, mutta 4-1 olisin ottanut kyllä tuloksen ennen peliä. No, Hollanti-otteluissa pelin luonne tulee muuttumaan täysin. Suomi ei pysty tällaista pallonhallintaa ylläpitämään. Mitä eväitä tämä ottelu antoi siihen Hollanti-otteluun? Tämä antoi paljon. Tietysti Hollanti on maailman ykkösjoukkue tällä hetkellä ja tulee ehdottomasti tänne Olympiastadionille pitämään palloa ja pistää meidän puolustuksen ahtaalle ja meidän pitää pitää huoli siitä, että me ollaan tiivis paketti. Ja sen jälkeen, kun me voitetaan pallo, niin miksei samanlainen miesten liikuttelu ja pallon liikuttelu toimi? Jos ajatellaan tätä kokoonpanoa, niin millä lailla se tulee mahdollisesti muuttumaan siitä, mitä sinä nyt laitoit kentälle? No se nähdään tiistaina, että nyt otetaan pikkusen henkeä, nyt nautitaan tästä voitosta ja huomenna analysoidaan joukkueen kanssa tämä peli ja sen jälkeen lähdetään kohti Hollanti-peliä. Onneksi olkoon vielä voitosta. Kiitoksia, kiitos.